Puhelimesta. Missä helvetissä asti sä olit? Täällä huvilalla. Juomassa vettä. Sähän käskit mun haravoida polulta veke no... Mitä nää nyt on, joita puista tippuu syksyisin nää? Nyt kuuntele. Varmistat, että ovet on lukittu. Ei tarvitse, kun mähän on täällä koko ajan ja mä takaan, ettei kukaan pääse tänne. Kuuntele, varmistat, että... Perkele. Siellähän mun pyykit on narkulla. Helvetin nopeasti keräät ne pyykit pois sen. Ei täällä nyt ainakaan, ei saada. Saatanan idiootti. Hei. Halo. No okei, mä kerään sun pyykit veke. Ovet ja pyykit. Pyykit? Kuka helvettinyt pyykkejä varastas? Ollaanko oikeassa paikassa? Sut perkele! Aivan ihana. Saisi olla kyllä lähempänä rantaa. Miehet eivät taaskaan kysyneet minun mielipidettäni. Kukas te olette? Kyllä rouva minut tuntee, minä olen Bruno. Bruno kuka? Vaikutatte kyllä jotenkin tutulta, mutta mitä te teette täällä meidän huvilalla? Mä oon täällä töissä. Mä oon talonmiehenä. Aivan. Taisi siitä olla mieheni kanssa puhetta. Mitä ihmettä teillä roikkuu tuolla housuissanne? Ette kai te vaan ole kommunisti. Jaa niin, tää on nenäliina. Näin keväällä pukkaa kaikenlaista allergiaa. Tuo väri viittaa kyllä vahvasti vappumarssiin. Ei kun tää on sen takia, ettei unohtus mihinkään. Se on helppo huomata ja helppo niistää. Epäilemättä. Hän on kai tuolla sisällä. Tulipas sitä. Kysyin, onko hän sisällä. Niin kuka? Minun mieheni. Ai niin, neuvos. Juu, ei oo. Siis just nyt. No missä hän on? Ei se ehtinyt sanoa siitä mitään lähtiessään. Aivan. Me olemme varmaan ajaneet ristiin. Hän odottaa minua jo kotona. Juu, ristiin on mennyt varmasti. Mulla ei ole muuten avainta tonne sisälle. Ei tietenkään. Ettehän te mikään sisäpalvelija ole. Juu, en oo, juu tosiaan. Sisäpalvelija. Onko se Kauko? Ei oo. Anita. Miten ei et oo? Ootko vai et? Mitä sä horiset? Onks tää joku peitehomma vai? Mikä peitehomma? No, jos sä sanot heti soittaessas, että sä et oo puhelimessa, niin mitä sä oikein tarkoitat? Eli etkö sä halua jonkun tietävän, että sä oot puhelimessa, vaikka et sä ookkaan? Eiku, vittu kummin päin se nyt menikään. Kuule, ihan sama. Lopeta spekulointi ja tule tänne. Synnöve on tosi levoton. Ja Laiho yritti äsken soittaa mulle. Mä en pidä siitä. En mäkään. Ja kuka semmosesta mulkvistista ylipäätänsä pitäisi? Ei kukaan. Anna olla jo. Hyppää autoon ja aja tänne. Mähän oon jo käytännössä siellä, missä sä et oo. Eikö se ollut ovelasti sanottu, hä? No, nyt se ei ainakaan oo. Avasit kuitenkin. Meillä on vähän puhuttavaa. Tuskin. Katsopa taakses. Kattos vaan. Eläintarhassa on näköjään ulkoilupäivää. Lopeta jätkä vittuu, tämä tietysti saslittia. Tilaa minulle välittömästi kampaa ja minun hiukseni ovat ihan kamalat. Nehän ovat kuin... Petoitun perse.
No mitä? Mitä sä oot tekemässä? Miten niin? Seuraat Laihoa. No mitä sitten? Se vittuili mulla, joten mulla on nyt sille vähän asiaa. Et tee sille mitään. Seuraat vaan, katot mihin se menee, mitä se tekee. Se huijas justiin rouvalta monta 100 euroa, jota se suunnittelee. Pitäisikö mun puristaa sitä vähän tietoja? Et koske siihen. Etkä anna sen nähdä, että sitä seurataan. Tajuutko? Mä tajuun kyllä, mutta se Liero ottaa mua niin pattiin. No, eihän sulla enää edes ole sitä pattia. Vittu, säkin? Tullut luukkua siihen uuniin. Ei, kun emäntä haluaa sellaisen vanhanaikaisen luukun. Mä hain kirpparilta. Selvä. No ei sitten muuta. Se on moro sitten. Moro. Ei helvetti. Kattos vaan rakennustarvikkeita. Mitäs rakennatte? Koirankoppia vai? Tiilestä vai? Eihän meillä ole edes koiraa. Mä tarkoittikin sulle. Miten niin mulle? Missä se Anita on? Eikö se vaan mennyt Korpelaan? Luulet sä, että mä sen sulle kertoisin, vaikka se olisikin? Kiitti tiedosta. Nyt sä voitkin pitää pienen tauon siellä tallissa. Mun pitää hoitaa asioita. Ei mitään temppuja. Me mietitään sitten Anitan kanssa, mitä sulle pitää tehdä. Hei! Laiho, perkele! Koputitko sä siihen latuun? No ei, helvetti kun sillä jakarilla. Muilu! Mennään! No niin, tää lähtee. Eastwoodi. Tie auki, mulla on kiire. Vain niin. Mä pidän huolen siitä, että kukaan ei mene tonne häirittämään bisnesneuvotteluja. Ja mun tehtävä on mennä tonne neuvottelemaan. Me helvetti tämä tinttaa! Jumalauta. Tommonen läskikasa tippuu ensimmäisellä lyönnillä. Samat sanat. Mitäs mä sanoin? Ei saatana. 1, 2. 3, perkeleen niljake! Ihanko totta? Kerro Temoselle terveisiä. Rahat. Oot sä niin saatanan tyhmä, et sä et osaa kuollakaan. Ei just nyt vaan huvita! Mites Bruno? Bruno! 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 Bruno rakas! Sano jotain, pystytkö puhumaan? Rakas. Ei enää No salarakas. ihan miten vaan, miten sä teit sen? Sä et kuollutkaan. Mä tein Clint Eastwoodit. Siinä yhdessä leffassa silloin oli semmoinen... Mä oon niin iloinen, että sä jäät henkiin. Mennäänkö sinne Brightoniin? No ihan minne vaan. Saat antaa ton pistoolis mun käteen, niin on poliisille vähän vähemmän seliteltävää. Hei, mitä sä nyt teet? Mä haluan nähdä, miten sä teit sen. Ei vaan mä haluan tietää, onko sulla sydäntä ollenkaan. On mulla. Siellä se sykkii kipinä pellin alla. Oi, sä oot mun elämäni toisiksi rakkain mies. Heti Temosen jälkeen. Sehän oli ihan täys roisto. Et säkään mikään luomunen ole.